Ciao, buongiorno. Multa kysytään aika usein, että pärjääkö siellä englannilla, pärjääkö Italiassa englannilla. Ja mä voin vastata tähän sillä tavalla, että se riippuu oikeastaan siitä, mitä sillä pärjäämisellä tarkoitetaan. Eli siis jos tulee tekemisiin lähinnä vain sellaisten ihmisten kanssa, jotka on tekemisissä turismin kanssa, niin kyllä silloin varmaan englannilla pärjää ja jotkut tietenkin osaa englantia tosi hyvinkin. Ja periaatteessa kyllä kaikkien vähän nuorempien ihmisten, sanotaanko nyt alle 50-vuotiaiden pitäisi osata englantia, mutta mulla on semmoinen tuntu siitä, että se englannin taito ei kuitenkaan ole ollenkaan siis samalla tasolla kuin se on esimerkiksi Suomessa ja Pohjoismaissa. Et en tiedä, johtuuko se siitä, että kaikki televisio on rupattu tai että se siinä koulun kielenopetuksessa on ollut jotakin vikaa, että se kielitaito on niin kauhean aktiivista. Mutta siis se vastakysymys, minkä mä tekisin, on se, että minkä takia pitäisi luottaa siihen, että pärjää englannilla, kun voisi ihan yhtä hyvin opiskella italiaa tai oppia ainakin sen kaikkein niin kuin välttämättömimmän sanaston ja silloin saada sitä lomasta todella paljon enemmän irti. Tästä aiheesta me puhutaan vielä näillä seuraavina päivinäkin ja se on muun muassa tämän päivän mun ton uutiskirjeeni aihe.